tulee vieläkään kiekko keskialueelle. Kousa pysäyttää sinisellä. Kousan laukaus ja sinne helähtää, mutta minne? Kävikö ylärimassa vai kävikö maalin katossa? Puhelimeen lähdetään. Näin näyttää Aaron Brennare. Omalta alueelta JYP hakee vauhtia luomaan. Mutta nyt on Kovinon ahdasta sitten ne kiekko päätyy viivalille ja maali! Pitkän aikaa näytti siltä, että eivät nyt oikein syötöt mene perille, mutta niin siinä vain käy, että Pilvalinna lapaan kiekko ilmestyy ja saman tien lähtee terävä rannen laukaus. Lähtee kyllä kaukaa, siitä voidaan tietysti keskustella, olisiko Sapolski pitänyt tuo torjua. Mäenpään avaus on loistava Tuppuraiselle. Tuppurainen murtautuu sieltä, mutta ei pysty tekemään maalia. Hyvin venyttää Sapolski patjan siinä tielle. Ikonen on siinä ensimmäisenä, nyt on siellä Riska ilman mailaa. Kauppinen tällä. Kiekko pyörii maalin edessä, mutta Sapolski saa haalittua sen varusteidensa alle. Luoma. Puolen vaihto. Pulli. Hännikäinen pujahtaa Vahalahden ohi. Pujahtaa hyökkäysalueelle. Pulli on mukana hyökkäyksissä. Ja Juuso Pulli tekee maalin. 14.37. Juuso Pullin toinen liigamaali. Uran 15 ottelu. Uudelleen Kalteva pysäyttää Lukon purkuyrityksen, sitten päästään keskialueelle. Gagnon ohittaa siinä Mäenpään. Gagnon tekee maalin! Ei ole kyllä nyt Mikko Mäenpään ottelu kovin ruusuisesti alkanut. Lukon ensimmäisessä maalissa hänen purkuyrityksensä Kousa katkaisi ja nyt sitten Gagnon vie sitten miestä kuin kuoriämpäriä. Purku ei tule keskialueelle, ei tule vieläkään. Suuronen pysäyttää viivassa. Tarkki puuttuu peliin maalin takana. Riska ja maalin edessä Sipiläinen ja Sipiläinen iskee kiekon häkkiin. Siinä kun oikein paikkaa tarjotaan, niin sehän maistuu. Sipiläisen kauden viides maali. 11 maalia on Sipiläisen yhden kauden maaliennätys, joten ihan ennätysvauhdissa Imatran ketterä kasvatti on Olli Sipiläinen johtomaalin tekijänä. Ja kyllä jos tuota pelin virtausta miettii avauserässä, kyllä Jyppistä vei, mutta maalit lasketaan. Ikosen laukaus. Ja nyt on pakka tyttöjä. Sama tieto kiekkomaalissa. Devil Boys, se on Boysin kolmas maali ja kyllä nyt tapahtuu sellaisella tahdilla, ettei tarvitse mukana pysyä. Ja sitten lähtee Löfman. Laidasta löytyy Tuppurainen. Tuppurainen jättää Hännikäiselle. Luomalla olisi tilaa, mutta hän tekee vielä lisää tilaa Kaltevalle, joka pommittaa. Ja Sapolski torjuu kiekon pääty verkkoihin. Hyvin pelattu tilanne. Pakkiparilta Luoma, Kalteva. Pulli lähtee jälleen rohkeasti nousemaan. Menee sinne, päätyy taklaamaan Mikkolaa. Ja sitten on Löfmanin paikka. Löfman päättää kiekon maaliin. Kylläpä nyt tulee liukuhihnalta näitä häkkejä. Voi herranen aika. 24-52 pelattuna ja ottelu on 4-3. Anssi Löfman, vaikka ei iso mies ole, niin väkevästi vääntää maalin edessä, vääntää tahtomaalin, vääntää pelin 4-3. Kiekko hyökkäys alueelle, Koivisto. Kiekko pysyy alueella, Virtanen pyörii ja kiekko on maalissa. Kyllä hirmuisella prosentilla Lukon laukaukset löytävät tiensä verkon perukoille ja ei ole kyllä Tuomas Tarkin ilta tämä. Lukko hakee uutta vauhtia. Ahtola. Gagnon. Nyt on Pullilla vähän kiire. Hän ehtii kuitenkin siihen mukaan. Gagnon pelaa maalin eteen ja Vahalahti toimittaa kiekon häkkiin.
Minuutti 43 sekuntia, ainoastaan kolmatta erää pelattu. Ja taas Lukko iskee erään alussa. Ja sitten on Nurmen paikka siellä, jo oli vähän sen näköistä touhua kyllä maalin takana, että Jypin pelaajalta vedettiin jalat alta. Sitten on Tuppurainen irti, Tuppurainen puolittain yksin läpi, Tuppurainen kaatuu. Ja onko rankkari paikka? Kyllähän se on. Tuppurainen vastaan Zapolski eilen Kuopiossa. Oskari Setänen torjui Sami Mutasen rankkarin. Kuinka käy Zapolski Tuppuraista vastaan? Tuppurainen muiluttaa! Zapolski torjuu. Luoma tuo hyökkäysalueelle kiekon, kun tilaa on. Sitten Ikonen pelaa maalin eteen! Ja Löfman nostaa illan toisella maalillaan Jypin tasoihin 5-5. 53 sekuntia jäi vielä Tikkasen rangaistusta lusittavaksi, kun Anssi Löfman nostaa läheltä ylös. Sitten Mikkola. Mikkola jättää siihen, mutta hyvin on Ikonen riistämässä Hännikäisen paikka, mutta hän ajautuu pieneen kulmaan eikä osu kiekkoon. Ja sitten vääntävät Tuppurainen ja Gagnon. Gagnon menettää Hännikäiselle. Tuppurainen, Ikonen oli sillä maalilla. Kiekko jää pelattavaksi. Zapolski torjuu. Minuutti 13. Jatkoaikaa pelattuna. Hännikäinen vastaan Zapolski. Hännikäinen narhauttaa ja onpa hieno maali! Onpahan hieno maali! Tällä päästään kyllä aivan varmasti nelosen SM-liigan viikkomakasiinin kaikkiin mahdollisiin huippuhetkiin. Nimittäin on kyllä sellainen veivi Hännikäiseltä, että ei paremmasta väliä. Ville Vahalahti, 221 liigamaalia Vahalahdella tehtynä. Vahalahti vastaa Tarkki, Vahalahti laukoo, Tarkki torjuu. Ja näin tämä homma on paketissa. Jyp rouhii tästä loppujen lopuksi.